Erittäin hyvä fiilis. Tosi hyvä. Ei olisi mitään, keikkakohta ja varmasti vedetään älytön keikka. No näin nopeasti kyllä erittäin hyvältä. Kaikki järjestelyt on ollut hyvin ja täällä on tosi hyvät esiintyjät. Pitää itsekin jäädä vielä katsoa keikan jälkeen. Kiva olla täällä laulamassa Twin City-festivaalissa. Do you like it here in Tornio? We were here just two months ago. We did 2 months. Yeah, we did the club over the road. Onks minkälainen meininki? Ennakkofiilikset? Mahtava meininki. Aurinko paistaa ja pilvetön taivas. Ei voi enempää vaati. No ei, kesä on hieno aikaa. Joo. Onks Tornio tuttu paikka? Me oltiin täällä 99-2000 muistaakseni tässä Umpitunnelin ulkolavalla. Okei. Paluu juurille. Onks millainen mielipide nyt tästä festarimeiningistä täällä? No, mitä? Ihmiset on iloisia päällä ja aurinko paistaa, niin suomalaiset on aina semmosia, että ne kesällä aukenee ja on sosiaalisia. Ja... Seuraavan kipaleen taalissa nostamme niitä käsiä ilmaan. Mitäs mieltä oot festareista muuta? Vaikuttaa tosi hyvältä. Ei sitä niinku sillä vaan näkee välähdykseltä, mutta sen minkä näkee ja järjestelyt toimii tosi hyvin. Punainen valo syttyy! Kierroksia tuli Anttilas, Maari lähtee vetämään, ei mitään jakua huomatkaa!